Moi. Nyt mennään autokauppaan. Ostetaan auto. Mulle kelpaisi tosi hyvin käytetty auto. Käytetty auto. Sillä on historia. Se on vanha auto. Mulle sopii hyvin käytetty auto. Entä sulle? Mulle kelpaisi hyvin auto, joka on käytetty. Siis käytetty auto. Mennään autokauppaan. Kato, tuolla on puhelimeen puhuva myyjä. Mennään kysymään. Tuolla on puhelimeen puhuva myyjä. Tuolla on myyjä, joka puhuu puhelimeen. Puhelimeen puhuva myyjä. Tuolla on myyjä. Myyjä puhuu puhelimeen. Mennään sinne. Kysytään. Oho. Oho. Tuolla on väsynyt myyjä. Voi olla, hän myi monta autoa tänään. Tuolla on myyjä, joka on väsynyt tuolla. On väsynyt myyjä. Nukkuuko tuo mies työpaikalla? Tässä on väsynyt myyjä. Tässä on myyjä, joka on tosi väsynyt. Niin, se on aina kiva, jos on uusi auto, mutta oikeasti mä en haluaisi lisää maksettavia laskuja. Mä en haluaisi lisää laskuja, jotka täytyy maksaa. Mä en haluaisi lisää maksettavia laskuja. Laskuja, jotka mun täytyy maksaa. Jos mä ostan auton, joka kuukausi tulee lisää maksettavia laskuja. Laskuja, jotka täytyy maksaa. Joskus voi ostaa auton tai tavaran osamaksulla. Esimerkiksi auto voi olla 6000 euroa, mutta tässä on halpa auto, 600 euroa. Minä voin maksaa 63 euroa per kuukausi 12 kuukautta. Mutta osamaksu on maksettava joka kuukausi. Se on pakko maksaa joka kuukausi. Osamaksu täytyy maksaa joka kuukausi. Jos minä ostan auton autokaupasta osamaksulla, minun on maksettava. Minun on maksettava joka kuukausi. Joka kuukausi osa, kuukausi erä. Se on pakko
pakko maksaa joka kuukausi. Ja nyt mä en muista, onko mulla vielä mun vanhasta autosta jotakin, mitä mun täytyy maksaa. Mä en muista, onko mulla vielä mun vanhasta autosta maksettavaa. Onko mulla jotakin maksettavaa mun vanhasta autosta? Toivottavasti ei. Toivottavasti ei. Olisi kiva, että jääkaapissa olisi myös jotakin syötävää. Jotakin, mitä voi syödä. Jotakin syötävää. Toivottavasti ei ole enää vanhasta autosta maksettavaa. Ei ole mitään, mitä täytyy maksaa. Ei ole maksettavaa. Jaha, tässä on nyt myyjä. Minä kysyn, olisiko teillä käytettyjä autoja? Olisiko teillä vanhoja autoja? Vanha auto, käytetty auto. Minä haluan ostaa käytetyn auton. En halua uutta autoa. Tässä on käytetty auto. Se on pesty. Se on siisti. Se on siisti, pesty, käytetty auto. Tässä on auto, joka on käytetty. Sillä on historia. Sitä käytettiin jo aikaisemmin. Tässä on käytetty auto. Joo, kiitos. Minä taidan ostaa tämän auton.